Moi moi! Mä näytän tänään teille Max Factorin yhteistyön merkeissä, että miten mä teen mun Smokey Eye Makein. Ihan ensimmäisen mä aloitan täällä Max Factorin Face Infinity Primerilla, jota mä levitän koko mun kasvoille. Sen jälkeen meikkivoide, joka mulla on Max Factorin Skin Luminizer Foundation. Ja tää on mulla se 55 veike. Sen jälkeen mä laitan poskille vähän Max Factorin poskipunaa Cream Puff Blush sävyssä 25 Alluring Rose. Seuraavaksi olisi kulmien vuoro. Mä käytän siellä tällaista Max Factorin ruskeata kynää, joka on itse asiassa oikeasti tarkoitettu kajaaliksi. Mutta tää sävy on niin hyvä, niin mä käytän sitä myös kulmille. Ja tää on mulla sävyssä 040. Okei, eli seuraavaksi aloitetaan se itse Smokey Eye tekeminen. Mulla on tällainen Max Factorin luomiväripaletti Smokey Eye Drama Kit ja tää on sävyssä 02. Niin kuin te varmaan tiedätte, niin mä en itse hirveän usein käytä mitään kovin tummia silmämeikkejä tai tee mitään Smokey Eyeta tai tällaiset. Oikeastaan ainoastaan silloin, kun mä oon lähdössä ulos tai menossa jonnekin syömään. Niin mä sain itse asiassa Marinalta pari tosi hyvää vinkkiä siihen, että miten saa aina onnistumaan Smokey Eye. Eli ihan ensimmäisenä aloitetaan tällä vaalealla. Tätä ihan vaaleita mä laitan tähän kulmaluulle, ihan tohon kulman alle, eli kyllä tähän kulmaluulle. Ja sen lisäksi tänne silmien sisänurkkiin.
Sen jälkeen otetaan tää kaikista tummin sävy tästä näin ja levitetään sitä kokonaan tohon liikkuvalle luomelle. Eli ihan koko luomi vaan väritetään tummaksi. Okei. Ja seuraavaksi me tarvitaan vähän vaaleampaa sävyä. Mä käytän tätä keskimmäistä, jolla mä laitan sitä tähän tämän tumman ja heti vähän sen yläpuolelle tähän silmän sisänurkkaan ja mä alan sillä levittää tummempaa väriä. Sen jälkeen mä vedän Max Factorin mustalla kajaalilla rajaukset ihan tänne silmän tyveen ja mä levitän myös sitä kajaalia tonne yläluomen vesirajaan. Ja sen jälkeen vielä Max Factorin Velvet Volume ja lipstiväriä. Ja mä laitan sitä tosi tunneen kerrakseen. Tässä olisi valmis lopputulos. Nyt mä oon valmis lähteä ulos. Ja me nähdään taas ensi viikolla uuden meikkitutoriaalin parissa ja uusien juttujen merkeissä. Moikka!